Kjellman taistelee pallosta ja sitten vedetään Valakari nurin. Soisalo, keskitys tulee, Aseno tulee vauhdista ja iskee tämän ottelun ensimmäisen maalin ja Suomi siirtyy 1-0 johtoon, joten tuleehan se tulos vihdoinkin. Paljon tulee hyviä maalipaikkoja tämän miehen maalille, joka venyy kyllä erinomaisiin torjuntoihin, mutta sitten se tulee aina Maltana puolustukseen, josta Malta jatkaa eteenpäin, mutta suoraan Kairiselle, joka pelaa Asenun vauhtiin. Valakari on mukana. Soisalo hieman alempana. Asenun lyökkää sijarrun pohjaan. Sitten Lingman. Lingman toimittaa palloa maalille, josta tulee posku ja tulee myöskin Benjamin Kjellmanin maali. Näin Suomi siirtyy 2-0 johtoon, kun 21-vuotias Vikingin mies Mikael Soisalolle. Soisalo jatkaa sen jälkeen Onni Valakaria kohti. Valakari ottaa hyvin pallon haltuun ja ajautuu sen jälkeen taisteluun, jonka hän voittaa. Hyvä pallo Soisalolle ja Soisalo keskittää, mutta väliin ehtii kuitenkin ja sitten tulee maali. Ja voi kun tulee Andreas Vellalle kyllä paha munaus. Mies, joka on pelannut kyllä erinomaista ottelua. Hänen hyppysistään pallo menee Maltan maaliin. Hyvin puolustaa Häkkinen. Virtanen laittaa pystypallon ja kohteena on Onni Valakari. Tähän pääsee kuitenkin Jan Borg väliin. Entäs sitten Valakarin pieni syöttö viereen. Sieltä löytyy Eetu Virtanen. Virtanen haastaa boksin. Pitää edelleenkin pallon Suomella katsoa, että vihelletäänkö peliopulta. Poikki pelaa selkeä maalin eteen. Nyt on paikka. Ja siitä tulee Onni Valakarin maali. Ja tämä peli, se on hyvät ystävät numeroissa. 4-0 kun 65. peliminuutti käynnissä. Onni Valakari jatkaa siitä, mihin kahdessa edellisessä ottelussa jäi, nimittäin kahdessa edellisessä ottelussa maalit ja myöskin tässä kolmannessa EM-karsintaottelussa maali. Loistavaa peli kerta kaikkiaan maalin eteen.